Huhhuh. Mihistä taas on ryhdytty oikeesti? Ei, tosiaan tässä pitäisi varmaan heti alkuun varoittaa, että tää on ehkä epälapsiystävällisin Minecraft-sari, mitä te tuutte YouTubesta löytämään. Kivoja. Mun nenä kutittaa. Laitat sä nyt nenää se. Eikö se ole aika kiva? Vähän tämmönen niinku kodikas. Joo. Nenä tai bäfäkäs. Oh, voi vittu. Toi oli maailman huono. Oli joku vitsikirja avattu sinne toisille välilehdelle. Mummon turbosukset. Semmonenkin vitsikirja on vittu ihan varmaan kuin mummon turbosukset. Mä muistan vaan sellaisen kuin aneminen verilehto tai tuolla. Ai vittu, tuo auttaa. Apua. Abort. Where are you? Ei mitään vittua sä teet. Mikä tää ovi on? No tuu pois tieltä, mä nyt otan sen veke, sit mä tyräsin sen. Sä aiheutat mulle tyrän. Poika ei taida tietää mistä puhuu. No mikä se on? Kerro meidän katsojille mikä on tyrä. Joo. Vittu, yks tää villo. Talo on ruma. Oho, täällä on vähän erilaiset puut on mun näköjään tässä. Hyi kauhee. Mikä vittu täällä on? Mikä sä olet? Koitappa löytää sieltä villaa, niin mä saisin tehty sen sängyn itselleni. Okei, okay, vittu Minecraft. Ja mitä? Mikä vika? Mikä vika mines? Räppi nimeksi olla Endermain. Endermain vai? Silleen maine. Ei, kyllä. Räppäis vaan koalista. Räppäis koalista. Todellakin. Aina kun niistä eläimistä koalista. No joo, hauska. No ei, kun hiilestä. Okei. Okay. Vai lotasta? Selität oikeesti. Maailman tajunnu. Eks sä tajunnu? Mä en tajunnu tota sun lotta. Siis hiili ja lotta. On molemmat jylsijöitä. Nyt 5 minuuttia myöhemmin. Näet possu ihan sikana. Tapa ne kaikki. Salia. Sä et nyt keskity tarpeeksi näihin mun puujalkavitseihin. En. Mä keskis, siis mä ajan hooseen, mä hakkaan täällä, mä metsästän näitä lehmiä. Mä niin arvasin, että tästä tulee tätä. Mä niin arvasin, että sä hikoilet. Tossa oho. Kuolitko? En kuollu. Ei ole lähdä. Mitä? Mitä mä triehut siellä? Eka hyppäsi alas, siis mä hyppäsin suoraan creeperin syliin. Kämpi sieltä. Apua! Okei. Okay. Ei enää ikinä mine. Nyt loppu. Ohi on. Mä en malta oottaa tapasen näkemään kauniin kodin. Ai että. Ai että. Kelpaa. Hemmottelua. Se näyttää siltä, että se kuuluu tän. Kauhee! Tän on ihan sairaan ruma. No ei, hieno. Erittäin hieno. Kato, mä ajattelen tähän munin näkyy kan. Joo, mitä? Wow. Mitä vittua? Tota on nostettu tota. Kato! Ei. Mikä laitoinko se jonkun vatsalaukun tonne? Sä ja vaan antaa tippejä lehmille. Voikohan lehmältä saada tippurin? Mä en siitä en osaa sanoa. Ihan tälleen kasuaalisti. Tää ihmis lapiokin. Se voi vähän helpottaa elämää. Älä sä määräile mua joka. Mä oon aikuinen. Aikuinen, joka käyttäytyy kuin 13-vuotias. Mitä vittua? Millä perusteella? Millä perusteella? No niin, mä vaan selitän. No itseasiassa, vittu täällä on paljon. Hii helvetti. Mitä vittua? Hop. Okei, okay, joo. Mä vaan jäin tonne ylös kattoo, miten sä hoidat tää homma. Oi. Et ota sitä koalia enää. Mä tarvii aina. Wow, sieltä hyökkäs. Ai vittu, sä lyöt mua! Mä luulin, et sä oot mörk. Ei hätä. Ai vittu! Sä teet ihan homona damage, joku 3 tai 4 sydäntä. Kaikki onko? Täällä on näitä ihan vitusti. Tää on muista, tää on nyt kerrasta poikki, et se joka kuolee, niin peli onko. Onko se oikeesti? Sä joudut yksin jatkaa tästä. Joo. Se on. Ketkä me ei kuolla koskaan. Mistä se on? Nyt kommentit, help me. Poppamies, sponsored this video. Aika tulista meininkiä. Kieh. Huono. Mitä? Ai mulla on huonot läpät, bro. Kullon takaa löytyy vähän koaliin, mä nappaan näin. Mitä vittua? Lopeta. Tästä on hyvä expa, hei. Kai sä käytät sun kivihakut eka loppu.
Ja koe. Oh! Mun. Kai sitä että mä haluun tahallaan hukata sen kodin ja rakentaa uusen. No mitä he? Hä? Mä sanonut, niin mä oisin ottanut mun kamat sieltä. Mulla on nyt siellä miljoona hyvää puista työkalua. Ammut creeperi. Ammut hei. Löysin suoraan sua päin. Niin, aha. Kato. Yksi sydän. Nice. Tervetuloa Helsinki. Itä ja länsi. Vantaalla siinä luukunnan sitä aivan täysin. Meidän kanat on muuten karannut. Voisi sanoa, että ne on kanannu. Hoppais. Hupsutus. Assu hauska. Hupsutus pela. Niin mä ymmärrän mihin sä lähit. Sä meet vaan oikeesti sooloilemaan. Tää ei ollut tän jutun tarkoitus. Et mä istun täällä kotiäitinä ja sä vittu vaan etsit koalia, vaikka meillä on sit joku 25 täkkiä. Maalaut. Sit tosta mä osin tää yhden kirjan lämpimikseni. Miks? Yhden kirjan lämpimiksesi? No mä tein 3. Tää ei nyt tuu vai? Tää sä peruttu tän. Tää on peruttu tää mainka. Teemu, eiks lähen vai? Ai vittu. Oli se oli siinä vai? No siinähän se video on. Okei, kiitos peleistä.